tämmöinen sitten tulla tupsahti. Pysäköintivirhe maksu. Ja tässä on virhesyy. Pysäköinnin alkamisajan ilmoittamatta jättäminen. 50 €. Mutta kun mä täytyy huomenna kysellä sieltä, kun meillähän on työnantaja maksaa semmoisen aluepysäköintijutun. Ja mulla on tämä siinä valittuna. Niin. Vähän siltä vaikuttaa, että no, voi siellä olla mitä vaan taas jälleen kerran. Aina sattuu ja tapahtuu, mutta veikkaanpa, että siellä on nyt jotain sattunut. Tosiaan meillä on semmoinen aluepysäköinti, jonka työnantaja maksaa vuodeksi kerrallaan merkityillä paikoilla, ja se on se koko katu, on sitä aluepysäköintialuetta. Mutta täytyy huomenna käydä kysymässä tai soittaa sinne. Ja 50 kuitenkin on sen verran ärsyttävä, että selvinnee sitten huomenna.